Human flesh. Tosin mulla oli se uskonto oli kannibaali, niin pystyks mä syömään tota? Kyllä, kaikki pystyy syömään. No, mä otan sit. Hei, mä oon tää kiva kannibaali. Okei, tervetuloa kiltaan, kiva kannibaali. Hello. Hello. Mikäs meininki? Nyt yritän rauhoittua, keskittyä muuhun. Joo, tilanne päällä. Joo, näinhän se on yleensä. Joo. Mut tätä pystyy pelaamaan periaatteessa silleen niinku... Se ei oo aika kriittinen. Joo, ei se silleen kunhan niinku... ei jätä hahmoa johonkin vaaralliseen paikkaan ja sen semmoista. Mm. Joo, ei silleen, että... Ja toi oli ihan hyvä, että on tuon joustavaa aloitus sitten. Antsu on vielä konnaamassa. Joo. Ajatteliks sä pistää kummitusleiriin? Ei. Joo, mä ajattelin, että tää on ehkä semmonen... Ihan tähän eikä. Joo. Täällä voi olla ne kidutusjutut, jos niin, me voidaan viilopeidi pistää. Flyppenin viilopeidi. Eli mä sanoisin, että joko tähän raunioihin tähän näin niin kuin reunalle. Joo. Tai sitten niin kuin ton sun talon viereen tähän kentälle. Mm. Oisko se tässäkin vaan? Joo. Kun tässä on vähän niinku seinääkin tavallaan, jos nää vähän paikkaa. No näitä ei kyllä voi paikata. No. Ne voi ainakin hajottaa kyllä. Et se on taas näitä juttuja, kun tuossa on kuitenkin tietynlainen esteettinen. Katsotaan nyt, pystyykö nää hajottamaan. Herra jumala, tässä on monta hiustyyliä. Saatoin ehkä modilla niitäkin. Okei, näitä ei varmaan saa tuhottua. Niin, no mut ne on ihan hienot. Siihen jotenkin. Okei, eli tässä craftataan ja täällä hengataan. Joo. Mitä mä olin tekemässä? Niin, toi water capture. Mä etin ihan turhaan tätä tästä construction hammerista, kun tämähän oli vaan tämmönen... Mikä vaan tehdään tästä listasta. Joo, siinä on nykyään. Toi on aika uusi toi. Mä menen hakemaan kiveä. Sitten voisin tehdä pohjat. Tästä niin kuin saa otettua. Sitä tulee yllättävän hyvin ja sitten loppujen lopuksi, että et mä sanoisin, että et niin kuin pärjää kuitenkin aika kivasti. Niin. Joo. Laitetaan sitten lisää, jos tarvii. Tai no, mä en tähän tehdä toisen viereen. Eli tässä on tää baseblocki, mitä mä nyt teen tähän näin, on perusta, joka päälle voi sitten rakentaa nää rakennukset. Tärkeintä aina näyttää hyvältä. No totta kai. Hitto, kun täällä on valta vaihtoehto, että mä en osaa päättää, mitkä hiukset mä otan. Tää on monen pelaajan turmio. Joo, siis mäkin kun mä selasin sitä hiuslistaa, niin se oli aika kattava. Oliko kerrankin tarpeeksi? Kerrankin on tarpeeksi. Kyllä. Mutta sitten ongelma, että täällähän on tää ihmeen hattu päässä koko ajan, että ei ne edes näy. Ei sitä tarvi olla, mutta se auttaa niinku auringonpistoksessa se hattu, että... Joo, ja siis kun tässä ei ilmeisesti ole mitään, monissa peleissä on se semmonen, että sillä niinku on se päällä, mutta se ei näy. Mutta tällä niinku se... Joo, tää on vähän niinku what you see is what you get. Joo. Okei. Mutta siis juttu, että esimerkiksi mulla kesti näin kauan tehdä noin vesijutut. Että siinä niinku pitää etsiä ne täältä ja sit unlockata ja sit katsoa ne tavarat ja silleen ja sitten... Mut siis sä voit kato keskittyä kestään. Johonkin muuhun, se on tehokkaan. En mä oikein tiedä, mihin mä keskittyisin. Mä vaan kysyn, kato sinulta niinku tämmösenä niinku makutuomarina. Joo. Mänti, starter. Niin, joo, starter on täällä suoraan. Niin saatte, se on nätti. Kiitos. Niin saa jo vaatteet päälle. Hei! Joo, mutkin. Muun muassa. Joo. Teleporttaa mutkin. Ottaako niitä päälleen ollenkaan, koska mulla se peittää just hahmo, niin mä en näe. No nyt sulla on tosiaan päällä. Mitä kaikkea mulla oli, kun mä en katso? Mikä mä? Onks mulla kenkiä?
ei oo vielä mitään päällä. Aha. Mites nää niinku... nää pitää ostaa? Ei kun sä craftaat ne, mutta siis se... kautta viiva kit starter, niin sä saat ilmatteeksi niinku rautavarusteet pelin alkuun. Odotas, mä nyt on tyhmä, niin mä laitan tää siis sulle. Siis on se chatissa. Tuleeko se yhteensä starter ja kitti? Ei. Kit, starter. Kit. Ilman lainausmerkkejä. Noin. Mä sain. Yes. Ne? Ups, sorry. Joo, ja sitten mä painan mun kitin auki. Vai? Tabulaattorista tulee inventaario auki. Niin sulla pitäisi olla siellä sun inventaariossa, niin... tosta equip. Noni. Sininä näyttää taitoja. Torisi, niin mä en katso tässä vielä. Joo, mä näytän meidän kummitustanssi. Hei Flyppe, missä vaiheessa sä oot? Mä säilen täällä mun ukkoa. Jotain jännää, tosi jännää tulee. En mä tiedä, mulla on liikaa vaihtoehtoja. Mä en tiedä, miten noi emotet tuli? Rää pohjassa. Niin. Onkohan tässä semmoista, millä voi synkronoida esim. Tanssit? Joo, mutta mä en sitä niin kuin, sitä modia saanut toimimaan ja... Ai niin, modilla, okei, okay, joo. Niin, ja sitten niin kuin... Okei, okay, Antsu. Yes. Niin? Täällä on sulle jotain kivellä. It is... Mites nää otetaan? Press E to interact. Joo. Pitäisiköhän mut tehdä torch. Varmaan pitäis tehdä. Katsotaan pimeetä nimittäin. Tarvitaan tikkuja ja pensasta. Mä sain ruokaa ja lihaa. Mitä sä voi olla nakunakin? Niin joo. Joo. Niin voi olla. Mulla on nyt partial nudity, että mulla oli... Eli se tarkoittaa, että tissit ei oo peitossa, mut sitten alapää on. Niin. Logiikka. En sitten ihme paikkaa. Varmaan ensiksi joelle, mutta teidän perässänne. Mä en tiedä, menekö mä yhtään oikeaan suuntaan, että... Jos sä meet väärään suuntaan, sä kuolet. Mutta tää on aika hyvä suunta. Okei, okay, joo, kun mä olisin sanoa, please sanoa, että mä oon menossa oikeaan suuntaan. No tää on niinku tutoriaalia periaatteessa, niin... Mulla on sillä niinku kolme... Mä mietin, okei, mulla on kolme erilaista hahmovaihtoehtoa, mitä mä haluan tehdä. Sitten mä menen tuohon endowment-kohtaan. Nyt mulla on joku 8 eri vaihtoa, mitä haluan tehdä. Eikö siinä ole kaksi vaihtoehtoa? On lyhyt ja pitkä. Jos ymmärrätte vitsi. Niin. Miten kerrankin pitkä? Mä mietin aluksi pientä hahmot, mä olin sen vitut, mä olen nyt pitkä. Mä luulen, että noin puhuu jostain muusta. Au. Niin siis endowment-kohta. Miten sitä tappelu tapahtuu? Haluatko tapella tuota vastaan? Ota, ei liittää sut meidän kiltaan. Okei, se lähti pois. Onneksi. Siinä on joku kirja kans. Täällä on muuten puhuvia paasia sitten, jos... Kannattaa käydä hiplaamassa, aha. Hiekkamyrsky, voi kun mukava. Tissipysiikat. Joo, kyllä. Kato sit mitä tulee tuota tien päästä. Käyn ympäri. Oh no. Se on pienimuotoinen myrsky. Mennäänkö tän taakse? Mä sanoisin, että tässä ei oo suojaa, niin kannattaa ajatella. Tässä on, tulkaa tähän. Tunkekaa tähän silleen, että tässä on melkein kokonaan suoja. Ehkä pienelle naiselle. No, mä en tiedä, pystyis mä tekemään tilaa mitenkään. Mua on vähän kuiva mulla. Joo, eli tuossa vasemmalla näkyy nuo ikonit, missä sulla on vesi ja ruoka ja paljon sulla on kantokykyä, niin sen alla lukee Sandstorm, jos sä oot Sandstormissa. Mulla lukee vaan Shelter. Joo niin, se on ihan hyvä. Olette turvassa. Mä
etsin itselleni joku shelteri. Kau, ja sitten vaan odottaa, että se menee ohi. Joo. Okei, tässä on shelteri. Alkuun ja sitten sinne meidän tukikohtaan ja sitten se yllätyksen saa etsiä itse. Käy mulle. Joo, nyt voidaan. Se on laitettu sanoa, että jos mä lähden aivan väärään suuntaan, että ei se. No niin, mennään. Okei, näiden levelä voidaan. Jees, jatketaan pohjoiseen päin menemistä. Hei, nainen, haluatko ylös? Paina R uudestaan ja sitten siinä on se stop. Mulla on jano, mutta ei muuta. Joo, kannattaa juoda. No joo, tuolla nyt kannattaa pääsee ottaa aseet esille, että miten ase otetaan esille? Siis samalla tavalla kun sä rahat inventaari on noin tonne niin kuin ykkösestä kasiin, niin okei. Okay. Mulla on ykköskohdassa miekka, niin sen pystyy vetämään. Tää on Minecraft-tyyli siis. Mä en oo pelannut Minecraftia. Nenän osoittamaan suuntaan. Mihin? Nenän osoittamaan suuntaan. Joo. Mennään. Sä voit Antsu kanssa mennä. Eli tarkoitus on ottaa suunnaks suunnilleen tota kananmunia. Että mennään ton joen toiselle puolelle. Okei. Ja sit sieltä niinku sit kun siellä on semmonen vesiputous, niin siitä läheltä ylös. Ja kyllä, aha, kaikki haluaa tappaa meitä. Pitääks nää luutata? Sitten kuollu. Tuolla on pikkasen hyenapeltti. Kivimiekka hyi. Ruumiinkappaleita. Mä otan housut tältä talteen. Joo. Siitä vaan. Human flesh. Tosin mulla oli se uskonto oli kannibaali, niin pystyks mä syömään tota? Kyllä, kaikki pystyy syömään. No, mä otan sit. Hei, mä otan tää kiva kannibaali. Okei, tervetuloa kiltaan, kiva kannibaali. Älä syö. Hei, ajattele näin. Mä voin syödä jo sitten, jos meille tulee ruoasta ongelma, mä voin syödä jotain muita asioita. Niin, kunhan nyt meitä syö. Niin. Voi säästetään ruuassa. Eikö mä söin niitä ruumiinosia? Mitäs te ootte? Ne täytyis siis sä söit ruumiinosia jo. Ne täytyis kypsentää ensiksi. Niin. Mitä niin te mitä ootte tota mitä minkälaista hahmot teillä on? Mulla oli hyporealainen. Mä oon iso nainen sekä pituudessa että tisseissä. Juu. Ja valkotukkana. Mulla on tämmönen kimmerialainen. Mä en enää muista, mitä mä valitsin, apua. Mulla on vielä ruokamyrkytys menossa. No hei. Haluatko sä oikeeta ruokaa? Siis kypsennettä? Joo, mä söin yhden oikean ruoankin. Joo, elikäs mä voin tiputtaa sulle tota ruokaa. No, mä tein jonkun tavallisen tyypin. Jes. Ota siitä. Kiitos. Ja sitten siitä. Eikö se ole vaan hiirellä painaa, niin se käyttää sen? Joo. Tosta myös saa tästä jorpakosta saa myöskin vettä. Täytettyä vesileiden. Toivotaan, että mun ruokapyrkytys menisi ohi, kun mä en saa helaa. Kannattaa kas vesileili täyttää tässä näin. No, mites vesi? Ootas. Meet veteen ja painat juus, sillä vesileillä. Okei, nyt se taitaa olla täys. Tuosta taas eksaileja meidän edes. Mä oon vähän huonossa hapessa. Mulla on se ruokamyrkytys niin joku aikaa nyt, niin okei, no ei voi mitään. Mä oon valmis. Jos sä kuolet, niin kypsennettyä ruokaa. Mä annoin jo sille. Siis jos okay. Kannattaa kypsennettyä ruokaa nyt syödä. Mä oon syönyt. Joo, mut siis jos sä kuolet, niin sä aloitat nakuna uudestaan aavikolta. Elikkäs tosiaan niin kun paitsi jos sä pistät bedrollin jonnekin, ja mulla on ylimääräinen bedrolli, niin tossa noin. Joo. Paketissa, mikä menee nyt jorpakkoon. Ah,
Loot bag, otas. Okei, nyt mulla loppuu ruokamyrkytys. Mä kokeilen nyt syödä uudestaan. Joo. Mut se bedrollin pistäminen jonnekin on tyyli ensimmäisiä hommia. Mutta mun HP ei tunnu kasvavan millään. Niin mä hei, mulla on tämmösiä healing wrappeja. Sulla nyt se kasvaa. Joo, healing wrapit on, mut se on, jos sulla tulee bleedia, niin se... Okei. Okay. Vai auttaako ne? Mä itseasiassa aina tehdä sillä, että mä pysyn vähän täällä kauempana ja taistelen. Mulla on nuoli. Joo, pistä... Mut kokeile, pistä toi healing wrappi. Kato, tekeekö se mitään. Okei, okay. Oh, se parantaa nopeammin. Noniin. Joo, noniin. Kiitos. Hienoo. Noniin. Mä ammun noita selkääni penkäältä kiinni. Jos... Mistä tää ampuu muka? Just siitä. Mä painan hiirtä, toi sini joka ampuu. Sulla ei ole todennäköisesti... sun täytyy inventaarion pistää nuole kans. Mulla on kyllä niinku näitä... Sun täytyy inventaarion pistää ne niihin numeronäppäimien taakse. Et sä tyhjällä et voi muuten ampua. Ei se siltikään käytä tätä. No ammo, okei, se on sitten väärä ammo vaan. Niin, sun täytyy tota noin niinku valit... Ne molemmat pitää olla valittuun. Se oli hyvä. Pupu. Painaks mä niitä samaan aikaan vai miten se ottaa ne käyttöön? Ei kun sä painat... No nyt sotkeet. Joo. Mä painoin molempia samaan aikaan, niin se otti ne käyttöön. Ei siis, joo. Kyllä. Haa, mä löysin Blacksmithiltä löyty vähän tavaraa. Bonarrovia, hunting bow. Miten harvestoidaan? Okei, elikkä sulla on työkaluja. Ota tämmösen skinning knifein. Sitä on ihan turha lyödä kirveellä sitä pupua, sitä ei jää mitään jäljelle. Ota tämmösen skinning knifein, viet siihen inventaarioon ja sitten lyöt sitä maassa olevaa raatoa. Okei, että se pitää kans laittaa tonne. Joo. Ja paremmalla työkalulla tulee enemmän ja parempia... Parempia tosiaan. Sä iskee sitä pupua, kiitos. Se iskee aina maahan. Se menee ihan tarpeeksi hyvin. Noin. Noin. Sitten varmaan... Haluatteko auttaa bossin kanssa? Joo. Miten sä siihen mä on? Mä tuon sen teille. Tuleeko se? Tää oli kimmerialainen. Hei, mä sain näitä armoria. Mä sain sen pupun alas. Vitun monta nuolta meni, mutta... No, nää on kivestä tehtyjä, että... Joo, ja meidän tukikohdassa on lisää. Hita kun... You gain at the level. Joo. Elikkä nyt sitten mennään... Mihin se pupu kato sitten, kun se... Se sun inventaario. Mut mulla ei... okei. Joo. Elikkä katos, paina tabulaattori ja sitten attributes. Otat ylhäältä. Knowledge... Attributes. Joo. Eli sä voit eri attribuutteihin pistää nyt pisteitä, mitä sä saat. Ja sitten sinä knowledgeista sä opit uusia taitoja, niin kuin, että mitä sä craftaat. Okei. Okay. Passive hela-generaatio voisi olla hyvä. Mm. Kaikki kyky on kans jees. Onko se strengthi vai mikä se on näistä? Joo, strengthi. Kritti on se, että sua ei niinku esimerkiksi noi myrskyt niinku hirveesti vaivaa ja näin edespäin. Mä voin jättää Antsua yksin tän. Mä laitan itselleni pisteet Trenaan ja Vitalityin, että sitten... Mulla on vielä 2 pistettä. Joo, niitä tulee. Agility. Mä ajattelin, että otan 1 pisteen vielä Agilityin, koska stamina on ainakin. Noniin, elikkä meidän piti nyt... tolle puolelle päästä. Joo. Katsotaas. Aha, sini häiritsee krokotiileja.
En mä osu siihen. Haluatko sä vielä yrittää ampua lisää vai? Ei, mä vaan kulutin aikaa. Okei. Pystyttäisikö me tästä uimaan läpi? Joo. Pystytään. Nää on melkoisia vesipetoja. Okei, eli tavoitteena päästä tuonne niinku vähän vasemmalle. Sinne tää joki loppuu semmoseen vesiputoukseen. Tuleeks näitä kerätä? Joo, joo. Kaikkea voi nyt kerätä. Nyt se otti sen, se ei halunnut ottaa mulle aika. Voi tulee Valheimi mieleen. Mm. Puu oli aina siinä ihan vitu tärkeä. On tässäkin. Tässä tulee niinku kohtuullisen. Wow. Ai te jäitte tappaa näitä. Ne kävi kiinni. Mutta noi jäi urvoiksi noi pikkukilpparit. Sitten ne täytyy tappaa no, myöskin. No nyt mennään. Come here you littles. Meillä on nälkä vähän. Nyt mä osittain tuntuu pahalta, mutta... Hei, voiko sä olla valuvatta, että mä saisin kiinni? Ah, sä jäit sinne tapaan niitä. Mä nappasin ja mä otan vähän... Ja näillä exileilla, niillä tyypeillä, niin, mitä meillä on tapettu, niin niillä saattaa olla niin kuin myöskin aarteita nyt leirissä. Se oli yksi leiri, mikä me jätettiin rauhaa. Niin, sä sait sen sun krokotiilis sentään. Niin, ja no, sitten mennään tonne noin niinku tämmöselle... Ottakais pieni hetki. ...paikalle, mistä pääsee kiipeämään tonne ylös. Ihan loivaa. Jonkun verran puuta mukaan. Joo. Sitä löytyy lähempääkin. Tosta pääsee tommosta loivaa luiskaa pitkin ylös. Ilmeisesti Sini oli kiivennyt jostain jyrkänteellä. Ekala kerran. Tässä on muuten mustikoita. Hetkinen, eikö tässä ollutkin se vesiputous? Missä ei vesiputous sitä ollut? Joo. Joo, tätä jyrkännettä joo, mä tarkoitin. Mennään vaan tästä, ei tarvi mennä sinne vesiputoukselle asti, mikäli se nyt ees oli tuolla. Joo, ja mä kiipesin jostain, mä en ihan varma mistä. Gain it a level. Hmm. Näitä tulee kyllä. Mites Fryppenillä menee siellä? No, kerrosta kun jotain kehitystä tapahtuu. Täällä on muun muassa hyenänpoikasia, mitä voi poimia. Ja niitä voi kasvattaa, jos meillä olisi kenneli. Niin... Joo, mutta älkää poimi, älä poimi niitä. Se painaa ihan sikana ja sit sitä ei voi enää vapauttaa. Ja hommataan sulle oma hyenä myöhemmin. Mäkin poimin sellaisen, luulen, mutta... että sä puhuit kivistä, okei joo. Hyena. Okei. Se on eläin. Otetaan myöhemmin. Sitten kun meillä on se kenneli, mä haluan hyenan. Joo. Jee. Se ei oo yhtään söpö sitten, kun se kasvaa isoksi. Mut se on hyena! Mä aina halunnut hyenan. Joo, okei. Okay. Ne on ihan pitun söpöjä. How fucking dare you? Ne on aika söpöjä. Sini. Näistä tota noin niinkun... kaktuksista. Saa jotain tosi hyödyllistä. Okei. Okay. Tuolla sirpillä. Aa, sirppi. Mä en ottanut sirppiä itselläni. Kokhinella. Elikkä nää on tällaisia näin niinkun... Näistä saa punaista väriainetta. Missä sai sen? Se on tärkeää. Juu, tossa se mun pitun sirppi on. Joo, eli niillä harvestetaan näitä eläviä juttuja. Joo, väriaineet, se on tärkeä, kuten niinku... Ja mä kuulin sanan punainen ja olen heti iloinen. Joo. Mihin päin sitten? Sini seuraa. Siinä on taas siniä, niin... No tossa mä saan jotain plant fibereita tästä heti pieni. Joo, niitä saa joka puolta. Okei. Okay. Joo. Mä seuraan, no mä näen siniä, mä näen ramin. Vaihda näiden se ase! Tai se olisi tullut vaihtaa asetta, niin... Tässä on hyvät metsästysmaat, niinku... Tässä Sinin lähellä.
tässä taitaakin... Näkyykö se itseasiassa? Tänne vaan suoraan ja sit toi kallio yli. Ääää! Saatana! Tuutteko pois? Lisää! Onneksi näitä hyönoja tuli kai lisää. Kaikille riittää. Et saa ei, kun sitten et saa myöhemmin hyönon. Joo, ei siis sulla voi olla niinku lemmikki mukana ja se tappelee sua. Sun puolesta. Okei, kaikki on luutanut nää. Hyvä, mennään. Okei, ollaan melkein perillä. Joo. Mä oon vaan kaito maksimissa. Joo, mullakin on. Inventaari on aika täynnä. Tuo taitaa päällä näkyä jotain. Siellä on naapurileiri. Joo. Se ei ole meidän. Mihinpäin meidän pitää mennä? No, mennään sen kautta. Okei. Oottakaa pieni hetki. Toi on kiipeämässä jo, että... Voimme hetken ottaa. Ah, se ei kulkaa niin helposti. Never mind. Ne on kivi tota noin kärkisiä ne nuolet, että... Miten kiivetään? Elikkä tota noin niin hyppäät välilyönnistä ja painat uudestaan välilyöntiä. Nää on melkoisia apinoita, mutta jos sulla on panssaria päällä, niin toi stamina lähtee tosi nopeasti kulumaan. Niin tässä on nämä meidän naapurit. Stamina ehkä kestää just ja just tähän ylös. Joo. Oho, nämä on aika kovia. Jog will help your soul. Nää palvoo jog sothotia. Niitä varmaan tarvitaan. Minä mä kuulen melkein. Pitäisikö meidän paeta? Ei! Nyt niitä tulee lisää. Rippun tavarat. Ne on täällä. Ottakaa ne kasaan, mä tuun, kun mä pääsen sinne. Tosi elänköhän mä siihen asti, että mä pääsen yksikseni. Mä ainakin kuolin. Oi ei. Ei se mitään. Mä voin teleportata teidät tänne. Ei kannata niinku lähteä haastamaan tässä pelissä ihan kaikkea. Kaksi alastonta naista. Mennään sinne sitten kuovia flyppi. Tässä on teidän tavarat. Lakittivä. No joo. Onks toi minä vai Sini? Tässä on minä. Sinä olet sinä. Joo, mä sain kaikki. Let us move. No niin, mihin päin me saiks Sini valmiiksi sitten? Let us go. Joo, mä just katson, sitten kun että luutataan missä ensiksi. Se on. Oi joi, me saatiin muuten koristekin näiltä. Ja tanttaan siellä. Mikä saatiin? Koriste. Hyenan pääseinällä. Se on mulla. Varpeintikan Darfari Cannibals. Toi saattaa ehkä kiinnostaa. Mä löysin reliikkifragmentin tosta äsken. Otetaan mukaan. Joo, mä löysin rotan. Oh shit, siellä oli vielä joku hengissä. Oh shit, oh shit, oh shit, oh fuck, oh fuck. What? Fragment oli tulee kohta. Ai, tää on Tanneri. Eli näitä pystyis niinkun kaappaamaan ja orjuuttamaan. Ja sitten se palvelis meitä. Joo, mutta nää on ne meidän naapurit. Ei yleensä mennä tästä läpi, mutta nyt mä halusin tutustua naapureihin. Täällä on kiva chesti. Täällä on luita paljon. Noni. Ne vois ottaa ehkä mukaan. Mä otin mukaan. Mä en voi kauan. Kohta voi vittu paska, saatana. Mitä? Mitäs jos lähdetään juokseen vaan tää on danseri. Tää on tota noin niinku semmonen mikä, jos sen kolkkais, niin sen saisi tanssimaan meille. Okei, otetaan se sit kun se spaanaa uudestaan. Joo, tää on hyvää paikkaa, koska täällä on metsästysmaastoa ja sitten täällä voi hankkia noita näitä näin niin... ralleja. No niin, mulla alkaa kantokapasiteetti täynnempänä, että lähdetään kotiin. Joo, tuu tänne. Mä ollaan ihan lähellä. Tässä. Tuleeks noi meidän puolella riehuun? Toi on meidän talo, missä on toi yksi valo.
Ja tässä on meidän oma kummitus. Kosketa sitä kummitusta. Puhu sille. Okei. Näitä voi mä opin joku tanssin. Joo, emoten opit. Eli täältä löytyy erilaisia crafting reseptejä ja muuta voi oppia. Joo, mä tuon vielä vähän mitä mun painoni kestää, niin pari puutti tämmöset. Joo, näitä voi tuoda tähän näin, niin... Mihin ne laitetaan? Onko se joku spesiaalipaikka? Mun luona. Tässä on laatikoita. Odotas, mä tuun